Talvi kaupungissakaan niin ei ole mitenkään elotonta aikaa, vaan oikeastaan aika ihanaa aikaa, koska eläinkunta on oikeastaan silleen hallittavissa, että lintuja on paljon vähemmän, valtaosa on muuttanut pois, mutta silti on aika paljon seurattavaa ja nautittavaa. Harakka on uskollinen paikkalintu, joka ei ole kovin kauan ollut kaupungeissa, että ihan muutamia kymmeniä vuosia vaan niin ruvennut viihtymään kaupungeissa, että ennen se oli vaan maaseudun lintu. Mistä se on keksinyt tulla kaupunkiin? Varislinnut on aika nokkelia, ne oppii hyödyntämään vaan helposti saatavia ruoka, ravintokohteita ja lähteitä. Niin. Ja sitten sekin, että ei ole enää vainottu, että vielä 50-luvun pikkupojat muistaa hyvin, kun kerättiin pesistä munia, niin ei siinä kannat päässyt kovin vahvoiksi. Mutta kyllä on kaunis ääni, on kuin soittorasia helinää tuo tilhien ääni. Ja siis vastoin yleistä oletusta, se on siis vanha legenda, että ne tulisi huppeliin käyneistä marjoista, että ei todellakaan tule. Että ne pitoisuudet on sen verran pieniä ja niiden maksa polttaa hyvin. Ja talvella niin tämä pelkistetty maisemakin, sekin on aika rauhoittavaa. Musta on just kiva ajatella talvella sitä, että mitä kaikkea ei näe. Että just sitä, että miten paljon on joku kimalainen suputtanut itsensä jonkin parin kaarnan väliin. Ja lepakot on, saattaa olla yhdessä tuolla jossakin onkalossa. Niin onhan se aika kiehtovaa. Ja sitruunaperhoset, herukkaperhoset, nokkosperhoset, ne on aikuisina jossakin. Et aika harvat perhoset aikuisina talvehtii, mutta valtaosa toukkina. Tai yli puolet vissiin. Ja nyt kun me tullaan tänne veden ääreen, niin esim. Sinisorsista on todettu, että ne, jotka jää tänne talveksi, niin niistä niin kuin suurempi osa selviytyy kuin mitä sitten ne muuttajista. Et yllättää, että jos vaan pystyy jäämään. Ja sitten näillä paikkalinnuilla tai niille, jotka jää muuttolinnuistakin, niin niillähän on sitten valtavaa hyvä etulyöntiasema keväällä. Ne pääsee ekaksi valtaamaan reviirit ja ne saa sitten nopeasti poikua. Se varmistaa sen, että poikaset ehtii kasvaa sitten hyvään kuntoon syksyyn mennessä, että sitten kun alkaa uudet muuttosuunnitelmat. Niin, vesieläimistä, niin siellähän ne on. Itse asiassa eihän vesi ole niin kylmä paikka. Siellähän on, eihän se ole jäässä kuin pinnalta. Et siellähän on monta astetta lämmintä usein. Et kalat usein menee jurottamaan niin kuin syvänteisiin. Et siellähän niillä on ihan kiva olla sit hissukseen, että kun aineenvaihdunta niin menee hitaasti, kaikki menee hitaasti, niin ei energiaakaan kulu sit niin paljon. Et siellä on hyvä olla. Ja simpukat ja toukat ja muut, niin ne on siellä liejuissa ihan rauhassa. Ja sitten nuo rimppakintu vesiluteet, mitä on noissa rannoilla ja mitä veden päällä te tiedätte, niin ne menee sitten maalle siihen johonkin lähelle karikkeeseen tai sinne sammalikkoon. Ja siellä on ihan hyvä olla talvi. Ja ne selvii sillä, että niille tulee aika monille ötököille tulee pakkasnesteitä. Että ne vähentää niin kuin vedet veke, jotka vois jäätyä, niin soluista ne menee sinne solun väleihin ehkä, mutta sinne soluissa on pakkasnestettä, jotain glyserolia tai muuta, niin se toimii ihan niin kuin auton bensatankissa, niin sitten pysyy nesteet kustamina. Talvi on siitä kiva aikaa, että voi katsella puiden muotoja. Puut on aika vaikea tunnistaa talvella monet, mutta koivun nyt aina tunnistaa valkoisesta, vanhan koivun valkoisesta rungosta. Ja se on hirveän kiva katsoa, kun niissä on kaikenlaisia möhkyröitä ja pahkuroita. Niin kuin tässä on koivun oma pahka. Ja sitten tuolla on pieni tuulenpesän alku. Tuulenpesät on sienitauteja tai sieniitiöt aiheuttaa sen, että kasvu kiihtyy niin, että tulee tuommoisia linnunpesän näköisiä sökeröitä.
Lemmikithän vaikuttaa aika paljon kaupungissa. Kaupungissa luontoon. Niin koirat tuottaa Suomessa vuodessa kuulemma 300 miljoonaa kiloa kakkaa. Ja se on aikamoinen läjä. Siis enemmän kuin, tai sama, oliko se enemmän vai saman verran kuin Ruotsin laivat tai nämä isot matkustajalaivat. Niin se on aika hurja määrä. Et ihan hyvä, että niitä kerätään pois, koska kyllä se ravinnemäärä, mikä sitten jo yksistään virtsasta tulee typpeen niin paljon, että se vaikuttaa kasvillisuuteen. Ja sitten kun typpeä on oikein paljon, niin se alkaa olla jo vähän, se on kasville rasite. Ja sitten se syrjäyttää varpuja ja semmoisia herkempiä kasveja, alkuperäiskasveja, ja sitten tulee tilalle vaan nokkosta ja koiran putkeen. Vielä yksi kysymys. Mihinkä lokit menee talvissa? Osa muuttaa Länsi-Eurooppaan ja osa jää. Ja se on aika kiva tieto, sen mä just opin, että harmaa lokki niin tuli ekaksi niin kuin Tampereen kaupunkilinnuksi. Et täältä se aloitti 75. Et kun ne tuolla teollisuuskatoilla rupesi sitten pesimään. Nehän oli vähän niin kuin luotoja meressä ja ne kelpasi sitten kotipaikaksi. Kiitos.